Lähtökohdat olivat aika yksiselitteiset, eli tunnuslukujen perusteella nuorten työllisyystilanne oli huolestuttava Etelä-Pohjanmaalla sen eri seutukunnissa. Ja meillä toimi silloin tämmöinen kuin työllisyystoimikunta, jonka puheenjohtaja oli muistaakseni Raimo Harjunen, silloinen TE-keskuksen johtaja. Ja siellä toimikunnassa yhteistuumin päätettiin, että nyt tarvitaan kunnon työkalu, kunnon hanke siihen, että nuorten työllisyystilanne saataisiin paremmaksi. Ja toki siinä rinnalla sitten oli myöskin rakennetyöttömyyttä, eli nuoret työnhakijat ja sitten työpaikat kohtaamaan toisensa. Että tässä se lähtökohta. Sitten toisena tietenkin tuli se, että nuorille suunnattuja ohjauspalveluja tulisi kehittää sähköistyvän maailman lähtökohdista. Eli hankkeessa myöskin haluttiin sitten kehittää erilaisia sähköisiä monikanavaisia ohjaus- ja valmennuskäytäntöjä. Ja niitä pilotoitiin sitten hankkeen aikana. Eli hankkeen tavoitteena olivat räätälöidyt työ- ja opinpolut näille nuorille työelämälähtöisesti ja totta kai sitten opiskelijalähtöisesti niitä yhteensovittaen ja sitten näiden ohjausmallien monimuotoinen kehittäminen. Rohkeastikin kokea.